Moi! Terveisiä täältä Riihikosken maisemapolun laavulta. Olen Marika Loponen, 43-vuotias Riihikoskelta kotoisin oleva nainen. Ja perheeseeni kuuluu aviomies ja kaksi teini-ikäistä lasta sekä kaksi mäyräkoiraa. Olen tällä hetkellä kunnanvaltuutettuna ja toimin sivistyslautakunnan puheenjohtajana. Harrastuksiini kuuluu koirien kanssa lenkkeily ja salibändi. Olen ehdolla kunnallisvaaleissa, koska mielestäni vaikuttaminen on tärkeää. Ja tällä kertaa olen 5. kertaa ehdolla. Ensimmäistä kertaa olin ehdolla 27-vuotiaana. Ja sydäntä lähellä on lasten ja nuorten asiat sekä ikäihmisten asiat. Tällä hetkellä ei ole mitään erityistä yhtä kunnallispoliittista aihetta, mikä koskettaisi nuoria, mutta ehkä tärkeimpänä pidän nuorten työllistymistä, jotta nuoret saataisiin työelämään. Pöytyään kunta tarjoaa muun muassa tänä kesänä 40 nuorelle kesätöitä. Myös elinvoimaiset yritykset tuovat nuorille työtä. Tarjoan nuorille aikuisille aktiivista vaikuttajaa. Olen ollut mukana useissa aloitteissa valtuustossa tälläkin kaudella ja olemme muun muassa keskustan valtuustoryhmässä ajaneet asiaa, jotta nuoria saataisiin mukaan päätöksentekoon enemmän. Kuntavaalit siirtyvät nyt 2 kuukaudella, mutta kannattaa silti käydä äänestämässä, jotta saadaan myös nuorten äänet kuuluviin. Ennakkoäänestys on tällä kertaa 2 viikkoa, joten hyvin ehtii myös ennakkoon äänestää. Toivottavasti vaalipäivä 13. kesäkuuta on aurinkoinen, niin kaikki menisivät äänestämään.